huomenta, 22.3.24. Kumpulan tila, tervehdys. Kello on pikkasta vailla 4. Ja me ollaan tässä pojan kanssa aamupalalla ja kissat on ruokittu. Startattaan kohta auto kohti tuota Kuopioa. Mennään vähän Kuopiosta ohi, käydään sieltä Toivasen Samilta rattori ja me lähdemme ruokamarssille tänä päivänä suomalaisen ruoan puolesta marssimman. Ja tässä tosiaan Kuuksenvaarassa ollaan aamupalalla. Ja tervetuloa seuraamaan meidän videoblogia tästä ruokamarssipäivästä. Arveltiin, että tehdään ihan tämmönen. Ja eväät meillä on tehty, kissat ruokittu, pikkasen tässä vielä kahvia, suomalaisia paikallisia vadelmia ja siitäpä se on hyvä tämä päivä aloittaa. Tervetuloa mukaan katsomaan, että mitä myö tänä päivänä tehdään tämän suomalaisen ruoan ja ruoan tuotannon ja suomalaisen maaseudun puolesta. Ei kun tervetuloa kanavalle.